Moi! Kokeillaanpa erilaisia tapoja päästä kaiteen toiselle puolelle. Katso vaan, että selkä ei osu tankoon. Selkä hyvin suorana. Ei voi mennä täysin ali kurkuttamalla kädellä ja jalalla. Tai vierestä. Pikku hiljaa. Näin. Käsille paino. Käsille enemmän paino. Aina vietä sitä yli. Vähän niin kuin 1000-2003. Tehdään vartalon painolla se. Harjoittelen näitä kaikkia käsiavusteisia ylityksiä viemällä käsille tuen. Kurkkaa tuonne pitkälle. Viet hartioille painon, voit ottaa jostain tukea ja kokeilla millä tasapainoasemalla pystyt leijumaan pelkäämättä kaatua eteen. Sellaisen kumarruksen ja sitten estät käsillä pää menemästä liikaa alaspäin. Silloin takamuskon on se ylös. Vatsalla voi toisen jalan viedä polvi korkealla polvikoukussa ja yli. Tai tehdä vähän niin kuin kärrynpyörä. Voi koittaa löytää sellaisen pisteen, jossa pysyy tasapainossa. Kovaa vatsa vatsoille. Käsillä tietysti tukee. Vähän niin kuin akrojooga, jossa lennetään toisen henkilön päällä. Voi myös tälleen koittaa pyöriä tässä ympäri tippumatta. Sitä voi sitten avustaa tietysti alempaa. Jalat edellä. Vähän vauhimmalla. Vielä vähän vahvemmalla.